mukaan viimeistä kertaa. Ja siellä on sitten Pennarin papisee varmasti tuolla autojen puolella. Sitten lähdetään liikkeelle. Ja tässä vaiheessa jää kärkeen. Viisikko kärkeen ja Kykkänen yrittää siitä sisältä. Ja Kalvokoskella on ongelmia siinä Kykkäsen kanssa taistelemassa. Viisikko tulee kaarteesta ulos ja sitten Kykkänen on ongelmissaan ja sieltä Kalvokoski nousee tässä vaiheessa kakkoseksi. Sitten sieltä välistä vetää väkiesi Puttonen tuonne kakkospaikalle. Kolmostilalla Piispanen, neljäntänä Kalvokoski, viidentänä Paavo-Petteri Männistö. Ja Viisikko pääsee karkaamaan, mutta meneekö ylilujaa, menee jumalatonta kyytiä tuonne märälle asfalttikaarteelle. Ja meidän tulla virhe jo siellä, se oli kintaalla. Ja ensimmäistä kierrosta ollaan täyttämässä Puttonen kakkosen, 100 metriä ykkösen ja kakkosen välistä eroa ei pitää saada. Irlanti-joukkueena on semmoinen, kyllä on 100 metriä lyhyt josta tosiaan. Toisen kierrosta lähdetään Viisikon johtaa. Puttonen kakkosen, Viisikon kolmantena. Ja Osvaisella Kokonen. Puolitoista suurin piirtein on menty, ei vielä ihan. Puolitoista ajettavaa edettävää matkaa. Janne Viisikko, jumalaiskuljettaja. On tässä vaiheessa vahvana ehdokkaana juhlakulkuvoittajaksi, mutta matka on pitkä. Tää voi tulla mitä vaan 2, 4, 3 mustavalkoinen lippu Tapani Kalvokoskelle syynä painaminen. Kyllä Puttonen on hippuun verran saanut tässä vaiheessa Viisikkoa kiinni, mutta veikkaisin, että ei se ihan helppo lätki ole tuon etumatkan kiinni ajaminen. Tää on kuitenkin silloin leipä 50 metriä ja se hippuun verran tuossa lisääntyi. Ja varovasti tulee Viisikko tuohon pääsuoralle ja lähtee hakemaan lataa jälleen lisää muita uusia. Sasi, vanha Viskinen, varoituspuolelta, ketään yrittää koko laajeen. Viisikko Puttonen, Kalvokoski. 30 Mikko Kososen sijoitus on tällä hetkellä 5. Ja häntä päässä taistelevat Paavo-Petteri Männistö ja sitten vastaavasti Mikko Mäkinen siellä. Ja viimeinen kierros, että se pystyy tarkasti auto. Oliko se Viisikon auto ilmeisesti? Myös näitä vaihe pomppii päältä pois. On vähän semmoinen kuva tuossa Viisikon autosta. Ja saman tien sitten viimeistä kertaa ollaan tulossa tuosta pääsuoran puolelle. Ja varovasti tulee Viisikko. Ja kyllä se on näin. Hukku ja Aitro. Janne Viisikko ottaa homman. Kakkoseksi joutuu Puttonen. Kolmanneksi Piispanen. Neljänneksi Kalvokoski. Viidenneksi Kosonen. Kuudenneksi Paavo-Petteri Männistö. Seitsemänneksi Mäkinen. Ja kahdeksanneksi